Okei, nyt löytyi suopursua täältä. Sanotaan nyt ensin alkuun, että se on hermomyrkyllinen lievästi. Että sitä on ennen käytetty kyllä ihan apteekkirohtonakin, mutta sillä on vähän toksisia vaikutuksia myös. Mutta sitä löytyy näin talvisin. Ja se läheistä sukulaista Pohjois-Amerikan intiaanit on hyödyntänyt lääkinnällisen teenä ja sitten talvisen hätäruokana. Eli mä korjaan sitä nyt vähän näitä lehtiä mukaan. Tääkin on aina vihanta samalla kuin puolukka, että se ei pudota näitä lehtiä ollenkaan. Pistää sitten pikkusen teehän, tuskipa siihen kuolee. Ja sitten se toinen, tää on ehkä vähän nolokokoinen koivu. Mut koivupa kuitenkin. Ja tätäkin on Pohjois-Amerikan intiaanit käyttänyt näitä silmuja teenä ja ylipäätään vahvistamaan muiden yrttien vaikutusta ja tasapainottamaan. Ja näitä voi kokeilla, jos näissä on makua, niin silloin nämä on elossa. Tää on hyvinkin elossa. Tää pieni koivu tässä, eli otetaan siitäkin pari pientä oksaa. Yleensä kannattaisi melkein isommasta koivusta ottaa, koska tää haittaa jo tätä koivua jonkun verran, mutta otetaan nyt pari. Kiitos koivu. Eli näillä mennään.